Hei, tervetuloa taas mukaan tähän meidän Boostin omaan podcastiin, jossa vähän jutellaan siitä, että mitä asioita myynnissä erityisesti täytyisi yrittäjien ottaa huomioon. Meillä on tänään vieraana täällä Johanna Verho ja sitten meillä on Jenni Määttä ja totta kai meidän Tarmo Herlevi. Moi vaan. Ja mun nimi on Outi Impivarat, jos nimi jäi äsken tuossa sanomatta. Mutta hei, mennään asiaan. Meillä on paljon meidän Boostissa mukana pienyrittäjiä, sillä tavalla, että organisaatiot ei ole kauhean isoja ja niin edespäin. Ja sitten ollaan huomattu siitä, että tämä kokemus on ollut hyvin vahva sillä lailla, että ihmiset ei välttämättä uskalla panostaa myyntiin. Minkälaisia kokemuksia teillä on siitä? Mitä te olette nähneet, kun valmennatte asiakasorganisaatioita myynnin osalla? Erityisesti sulla, Johanna, niin on paljonkin kokemusta tällaisesta, että mitä näet, mitkä on sun mielestä suurimmat haasteet? No kyllä mun mielestä suurin haaste on se, että myyntiä ei tehdä. Eli se, että ryhdyttäisiin toimiin, että ajatellaan, että niitä asiakkaita ei vaan tuu. Niin sitten kun pitäisi tehdä systemaattisesti jotain, kokeillaan ehkä vähän, ja sitten jos ei se heti toimi, niin sitten peräännytään. Joo. Eli pitäisi pystyä jatkamaan sitä tekemistä, vaikka tuloksia ei tulisi ihan heti. Niin, että se olisi sellainen niin kuin rutiini, jolla tavalla toimitaan siinä myynnin puolella. Kyllä. Ja silloinhan se kehittyy, kun sitä tehdään enemmän. Näin on. Mulle tuli tuosta mieleen, mitä sä puhuit, että myyntiä ei tehdä, niin yksi vanha kollega joskus sanoi sitä, että monissa asiakkaassa se aggressiivinen myynti, niin se on dynaamista venaamista. Että odotetaan siellä sähköpostin tai puhelimen vieressä, että voi kun joku soittaisi tai olisi yhteydessä, mutta eihän se niin tapahdu. Vai toi just mitä sä sanoit, niin se vaatii todella paljon aktiivisuutta. Niin sulla oli Jenni joku ajatus. No semmoista on monesti miettinyt, että sitä saatetaan vähän unohtua myös niin vanhoihin tapoihin, että ajatellaan, että se, mikä toimi viime vuonna, niin toimii tänä vuonnakin, mutta sehän voi olla, että asiakkaat käyttäytyykin ihan eri tavalla, että sitten pitäisi löytää myös niitä uusia tapoja tehdä sitä myyntiä ja uusia tapoja kontaktoida niitä asiakkaita tai herättää heidän niin kuin kiinnostus ja huomio. Oi, tästä tulee taas itsellekin hyviä ajatuksia mieleen. Joskus valmensin yhtä myyntiorganisaatiossa, oli niin pitkän linjan myyntimiehiä ja sitten siellä oli yksi herra kanssa, joka sanoi mulle, että ei hänellä ole mitään hätää, että hänellä on hyvät kontaktit asiakasorganisaatiossa olevia ihmisiä ja niin edespäin. Että me ollaan tehty yhteistyötä jo 20 vuotta. Sitten siinä kohtaa tuli sellainen tunne, että niin, mutta entäs jos nämä ihmiset rupeaa jäämään eläkkeelle, niin kenen kanssa se sitten teet kauppaa? Ja se on just tätä, niin kuin sä puhuit, että urautuu, että mä teen vaan niiden tuttujen turvallisten ihmisten kanssa ja yritän heidän kanssa löytää uusia keinoja tehdä bisnestä. Sä oot, Tarmo, ihan huippu näistä verkostoitumisesta asioista. Mun mielestä tämä liittyy juuri siihen, että mistä sä löydät niitä uusia. Joo, ja tämä onkin se tärkeä, jos mulla on sellainen pullonkaulateoria. Eli jos on vaikka pitkään tehnyt 50 tonnin liikevaihtoa ja haluaisi ne 100 tonnin liikevaihtoa, se tarkoittaa sitä, että niitä alkupäitä pitäisi olla niin kuin 2 kertaa enemmän. Lähtöpisteitä, miten niitä löytää, onko sitä dynaamista venaamista, kun löytää, vai lähdenkö mä itse lähestymään sitten niitä kohdeasiakkaita, mitä sitten ikinä myykään. No, mulla on sitten verkostojen läpi ajatusmalli se, että jos 1000 ihmistä tietää, mitä mä teen, ja kaikki 1000 ihmistä luottaa siihen, että mä osaan tehdä sen homman hyvin, niin kyllähän silloin alkaa syntymään niitä suostuksia siellä verkoston takana, eli joku puhuu keskenään, että mulla olisi tämmöinen tarve, vaikka myyntiongelmat tai kasvun valmentaminen tai yrityskaupat tai johdon valmentaminen. Kyllähän niitä suostuksia lähtee sitten syntymään siellä, kun muut puhuu siitä sun tuottamasta tuotteesta ja sitten lähtee tulemaan näitä kontakteja, että hei, että saako ottaa yhteyttä ja voisiko tehdä tarjouksen tästä asiasta mulle. Ja tämä on se, mitä mä aina puhun, että pitää vaan lähteä sitä massaa lisäämään, että jos haluaa tuplata sen oman liikevaihdon, niin pitää tuplaa se verkoston määrä tai triplaa. Et se on niin kuin täysin mahdollista tehdä vaikka 50 tonnia, sitten 100 tonnia, kun vaan tuplaa sen alkupään ja sitten 200 tonnia, kun taas tuplaa sen alkupään, miten niitä sitten syntyy siellä niitä liidejä. Joo, toi on hirveän tärkeää ymmärtää myöskin se sales funnelin niin kuin runko, että millä tavalla se menee. Mä itse ainakin koen paljon siitä, just että sä puhut siitä suositteluista, niin kukaan ei voi suositella sua, jos ei ne tiedä, mitä sä osaat, mihin sä kykenet, minkälaisia kokemuksia heillä on vaikka sinusta niin kuin ihmisenä. Koska kyllä tämä niin kuin kaikki myyntityö on loppujen lopuksi niin kuin ihmisten välistä bisnestä, niin se luottamuksen pitää syntyä siellä. Just näin. Ja sitten alkaa tapahtua. Ja se luottamus on, niin kuin tunne, ja se luottamus vahvistuu, kun se ihmisen tunne vahvistuu. Eli se ei riitä, että ihmiset tietää, mitä mä teen, vaan pitää tuntua joltakin se, mitä mä teen. Juuri se näin. Täytyy herättää jotakin tunnetta. Kyllä. Ja se on juuri tämä, että jos ihmiset ei koe siitä, että sun tietotaito ja osaaminen on arvokasta, niin eiväthän he suosittele sitä. Ja silloin siellä täytyy olla se yhteys olemassa. Ja sen takia esimerkiksi tässä meidän ryhmässä on niin hyvä myöskin miettiä sitä, että kun on paljon ihmisiä ympärillä, jotka tuntee sut hyvin, niin he mielellään suosittelee. Mutta sitten vaikka ne sais sen suosituksen, niin sitten
ei taas tapahdu yhtään Just mitään, vai mitä? Johanna varmaan näkee tätäkin. Joo, kyllä, just näin, että vaikka tulisi liidejä ihan syliin asti, niin sitten se voi olla, että niitä ei hoideta ihan loppuun asti ainakaan sitten, että otetaan ehkä se yksi yhteys sinne vielä. Joo, mutta lähetetään sähköpostia ja sitten toivotaan. Jos ei heti tule kauppaan, niin sitten unohdetaan, että okei, mä voisin vielä vaikka soittaa ja laittaa viestin, ja just tämä monikanavaisuus on tietenkin nykypäivänä tosi tärkeää. Kyllä. Mulla tulee yksi esimerkki mieleen. Mä viime keväänä, 25 keväällä, sain Jokerit Narriklubista hyvän liidin. Eräs herrasmies tuli sinne ja sanoi, että hänen isänsä pyörittää firmaa. Ja just jouluna puhui, että tämä pitäisi myydä joskin vaiheessa eteenpäin sitten. Ja mä otin kopin liidistä, mutta koska mä olin tuntematon tälle kohteelle, niin se ei oikein luottanut minuun, tai tuli tunne, että hän ei luota minuun. Ja kunnes sitten tässä loppuvuonna me saatiin myytyä eräs toinen saman alan yritys sitä läheltä. Ja mä sitten soitin sille 3. kerran, että no niin, nyt mä oon muuten myynyt sun naapurista ihan samanlaisen firman. Ja sitten se aukesi se keissi. Ja vaikka se liidi oli siellä viime keväänä, nyt joulukuussa aukesi se keissi, että nyt me päästään tekemään tarjousta, koska hän sitten innostui meistä, koska se kuuli, mitä muuta me oltiin tehty. Siitä on syntynyt tarina markkinassa. Niin, nimenomaan. Ja tämä on tavallaan pitää muistaa, että vaikka sitä heti synnykään sitä kauppaa, sitä NS-liidistä, mikä tulee syliin saakka, niin se voi syntyä myöhemmin, kunhan sitä jaksaa sitten hoitaa. Juuri näin. Ja se luottamuksen tunne on niinku tullut sieltä. Just näin. Joo. Ja tämä on se, minkä takia just Boostikin toimii hyvin, että kun siellä ollaan pitkän aikaa mukana, eikä niin, että ollaan 1 kuukausi ja sitten okei, ei tullut mitään, just kun näin. Se luottamus pitää ensiksi syntyä. Niin ja toisaalta se tarve saattaa syntyä myös sitten vasta myöhemmin. Niin, kyllä, just näin. Että ostoikkuna pitäisi olla auki. Että mutta sitten heti tietää, kenen olla yhteydessä, kun se tarve syntyy. Kyllä. Tuosta mulle tulee myös mieleen paljon, kun me puhutaan just siitä, että ikkuna auki ja niin edespäin. Ja vaikka sulla olisi kuinka hyviä tuotteita ja palveluita, mutta jos niitä on vaikea ostaa, eli se ostaminen on tehty hankalaksi. Esimerkiksi, no totta kai siis meilläkin on niinku tuotteita ja palveluita, joita ei ole niin kuin helppo myydä, niin sä oot netistä tilaamaan rastin ruutuja ja tilaa mun nettisivulta tai muuta vastaavaa. Mutta silti se ostaminen pitää tehdä sille asiakkaalle niin helpoksi, että se asiakas kokee, että ton ihmisen kanssa mä haluan tehdä yhteistyötä. Ja jos varsinkin mun kaverit on vielä suositellut tota ihmistä, niin totta kai minäkin lähden hänen kanssaan yhteistyöhön. Ja tämä liittyy siihen asiakaskokemukseen, mistä sä Jenni paljon puhut. Että minkälaisia niin kuin tarinoita meistä kerrotaan tuolla markkinoilla. Niin, aika ratkaisevaa. No on todellakin ratkaisevaa ja sitten totta kai siinä polussa pitää myös miettiä se, että miten me ikään kuin ohjataan sitä asiakasta eteenpäin, ettei hänelle tule semmoinen hetki, että hän ei tiedä mitä hän tekisi tai mikä on se seuraava askel. Ja että se viestintä sitten niin kuin, ja ohjeistukset ja aikataulut ja kaikki tämmöiset pitää sitten olla myös siinä kunnossa. Että on semmoinen luottavainen fiilis mennä eteenpäin. Mä itse mietin sitä paljon esimerkiksi tuotteistamista ja palveluiden rakentamista ja tällaisena, niin mä olen itse oppinut tällaiset henkilöt kuin Daniel Priest, sellaisen ajattelumallin, että sullahan pitäisi olla niin kuin 4 tyyppisiä tuotteita. Ensimmäiset tuotteet on niitä, jotka saa asiakkaan kiinnostumaan sinusta. Tai se, että kun joku suosittelee sua, niin sulta löytyy niitä tuotteita jonkunnäköisiä sieltä ilmaisia, joka ei maksa niin kuin sille potentiaaliselle asiakkaalle yhtään mitään, mutta hän saa jonkunnäköisen käsityksen siitä, mitä sä teet, mitä sä osaat. Ne voi olla esimerkiksi vaikka jotain dokumentteja tai jotain muuta vastaavaa, joka on helppo ladata sieltä, että sieltä tulee ymmärrys siitä, että toi oikeasti osaa. Sitten on niitä tuotteita, joista asiakas maksaa vähän, mutta se on semmoinen kokeilutuote. Mutta sillä tavalla asiakas saa aidon oikein kokemuksen siitä, että minkälaisia palveluita tuossa oikeasti on ja osaako tuo ihminen niitä asioita, mitä hänen pitääkin osata. Ja sitten se 3. taso on se, että ruvetaan miettimään, mitkä on ne sun core-tuotteet ja palvelut. Niin kuin esimerkiksi sullakin on paljon sellaisia asioita, että ihmiset voi ensin vähän kokeilla ja sitten tulee se core-tuote. Ja siitä alkaa tulla se sun todellinen business. Se eka setti on kuitenkin sellaista, että se maksaa sulle, mutta siitä ei tule kassavirtaa. Core-tuotteesta rupeaa tulee kassavirtaa. Ja sitten se 4. ja viimeinen taso on sitä, että millä tavalla me syvennetään sitä olemassa olevaa asiakkuutta, että siellä alkaa syntyä aitoa oikeaa yhteistyötä ja kumppanuutta ja silloin alkaa oikeasti syntyä todelliset kassavirrat. Saanko mä napaa tuohon kiinni? Heti 2021 loppuvuonna sä vedit tuon valmennuksen ensimmäisen kerran Boost Espoossa. Mä muistan, kun mä kirjoitin 2 sivua, kirjoitin muistiinpanoja, niin mä olin just tuotteistamassa mun GoExit yrityskauppakonsultointi liiketoimintaa ja siitä lähti koko GoExitin tarina alkuun. Ja nimenomaan noista 4 tuotteesta. Ensin maksuton kartoitus, sen jälkeen sitten pieni maksullinen semmoinen ostajien kartoitus, sitten bla bla bla, koko syvempi tuote siellä. Ja se on nimenomaan just näin, että tehdään se helposti. Ja sitten jos tuohon vielä liittää sen yhden ulottuvuuden lisää, mä heitän vaan pikkasen haastan,
että teet toi sama sitten vielä kuin maan kattavasti. Juuri Että näin. älä ole paikallinen. Kyllä. Tai globaalisti. Niin, tai globaalisti. Niin. Juuri näin, että vaikka maan kattava tai globaali, hae siihen sun verkostoon muita tekijöitä, mitkä tekee sitä samaa palvelua ja tuotteessa tämä koko vaikka Suomen kattavasti tai vaikka Pohjoismaihin tai globaalisti. Ja silloin tämä tulee yhteistyönä nimenomaan, ja silloin se kasvattaa kaikkien bisnestä, eikä vaan niin kuin yhden yrityksen bisnestä. Ja tähän vielä näihin maksuttomiin, kun moni ajattelee, pieni yrittäjä varsinkin, että mä en halua antaa niin kuin ilmaiseksi, mutta mitä isompi yritys sä oot, mitä voimakkaammin sä pystyt tekemään, sitä enemmän voit antaa myös ilmaiseksi. Ja se on just, ja ilmanenhan ei tarkoita sitä, että mä antaisin sitä mun omaa osaamista ikään kuin pois, koska sehän ei ole minulta pois, vaan se on muille lisää, he kiinnostuu minusta enemmän ja ostaa enemmän. Eli sehän siinä on se idea. Ja ainakin oma kokemus on se, että mulla on nettisivuilla kanssa tämmöinen johtamisen pikatesti, niin kyllä mä huomaan sen, että siinä on niin aika moni käyttänyt sitä, jopa toi mikä Jyväskylän yliopisto näyttää käyttävän. Mä huomaan, että okei, selvä, sieltä tulee taas, että siellä on 30 ihmistä aina kerralla tekee sen. Se on maksanut mulle silloin, kun mä oon tehnyt sen jonkun verran ja niin edespäin, mutta nyt se koko ajan tuottaa mulle liidejä lisää. Koko ajan tällaisia näitä, joille mä voin soittaa. Ja se tuo myös sitä, että ihmiset alkaa olla kiinnostuneempia siitä, mitä mä teen. Mullekin on sanottu, että oot sä hullu, että sä teet tämän ilmaiseksi. Ei ne voi kopioida mun osaamista eikä tietoa ja taitoa. Ja sitten se myynti alkaa vasta sen jälkeen. Niin, kun just oli sanomassa, että sen jälkeen sä pääset kiinni siihen asiakkaan tarpeeseen ja jo pystyt auttamaan sitten ratkaisemaan sitä. Juuri näin. Ja sitten sitä pystyy, ei mennä siihen, siitä pystyy rakentamaan niin paljon. Sen verran mä haluan vielä pikkasen mainostaa tätä, kun mä oon Boostin kautta saanut niin älyttömästi hyvää osaamista, semmoista osaamista, mitä mulla ikinä aikaisemmin ei ole ollut, siis niin kuin osaamista niin kuin kapealta segmentiltä, vaikka Johanna Sunnista myyntivalmennuksesta tai Outi näistä sun tuotteistuksia ja monesta muusta, niin se on niin kuin ihan mieletön niin kuin vara ja lisäarvo siihen omaan tekemiseen, että saa niin kuin osaamista ihmisiä tekemään yhdessä ja sen jälkeen tekee isoja onnistumisia. Ihan mahtavia vuosia ollut kyllä. Kyllä. Joo, nämä Boostin valmennukset on kyllä tosi hyviä, koska siellä on niitä oman alansa ammattilaisia, jotka sitten jakaa sitä omaa osaamista. Kannattaa olla just se muistiinpanovälineet mukana. Joo, niin se on. Kannattaa lukea joskus vähän uudestaan. Tämä oli helmiä. Niin, sen kun muistaa vielä, joo. Ja siitä se sitten lähtee. Sulla on myös hyvin paljon, että teette kasvupoluissa just tällaisia, että teillä on sellainen portaikku myöskin siihen, että millä tavalla yrityksiä autetaan kasvamaan ja kehittymään. Eli sielläkin lähtee varmaan hyvin pitkälle siitä alusta just se, että okei, että miten me uskallettaisiin edes myydä näitä meidän palveluita. Tai joskus jopa sen, että mitäs me oikeasti ollaan myymässä ja kenelle. Ja kyllähän se on hyvä tietää, että mikä on se oma liikeidea ja ansaintologiikka, että mitä just on myymässä ja kenelle. Niin meillä siis on se porvasmalli, missä on tutkittu, että miten yritykset kasvaa, niin myynti ja asiakashankinta on kyllä se ihan alkupäässä, että mikä pitää laittaa sitten kuntoon. Joo. Ja se varmaan että vaatii kaikkein eniten työtä ja semmoista rohkeutta ja uskallusta, että uskaltaa lähteä siihen. Ja sitten toisaalta se on ehkä myös sellainen osa-alue, mikä jatkossakin vaatii sitä kehittämistä ja uudistumista niin kuin kaikista eniten. Että kun juttelee niin kuin kasvuyrittäjien kanssa, niin kyllä ne aina haluaa sitä myyntiä kehittää. Näin, no mistä löytyy parhaat asiakkaat, jotka on riittävän pitkäikäisiä, joille mä voin myydä koko ajan enemmän ja enemmän? Joo, ja sitten se on myös just se, että miten päästään sinne niin kuin siellä, missä se asiakas on, niin sitä on syytä miettiä, että joskus se voi vaatia jalkautumista kauppakeskukseen ja joskus se on sitten jotain ihan muuta, mutta pitää just olla rohkeutta lähteä niin kuin kertomaan, että hei, me ollaan tämä yritys ja me tarjotaan tätä palvelua ja voi auttaa sinut näissä asioissa. Joo, toi on itse asiassa tosi tärkeää, kun me mietitään vaikka Boostinkin kannalta. Me puhutaan just tästä verkostojen rakentamisesta ja muusta. Niin sitten sitä, että kun meillä on hyvin erityyppisiä yrittäjiä tässä. Meillä on niin hyvin pieniä, jotka tekee vain, niin voisiko sanoa puhtaasti B2C-puolelle. Ja sitten meillä on B2B-puolen yrittäjiä. Ja silloin onkin hirveän tärkeää miettiä sitä, että mistä mä löydän ne mun parhaat asiakkaat. Että mikä on tavallaan se mun potentiaalinen asiakaskunta ja mikä on tavallaan sitten se niin sanotusti ideal target market. Eli mitkä on ne kaikkein niin kuin ideaalimmat asiakkaat mulle ja mistä mä heidät löydän. Kuka voi auttaa mua avaamaan ne ovet sinne niihin kaikkein tärkeimpiin asiakkaisiin. Ja sitä kautta alkaa se bisneskin oikeasti lähteä kasvamaan ja kehittymään. Et se ei ole aina niin, että okei, mä haluan, että sä ostat multa,
vaan että onko sulla linkkejä johonkin sellaisiin asiakkaisiin tai ihmisiin, jotka vois olla mulle niitä potentiaalisia asiakkaita. Tämä on just se verkoston rakentamista. Joo, ja sitten just se, että Boostissakin, että meitä on yli 300 jäsentä siellä, mutta niillä jokaisella 300 jäsenellä on ne omat 100 tai 300 niin kuin vielä siellä omassa verkostossaan. Ja se on tavallaan se meidän verkosto, missä me pelataan. Voima. Ja tämä on just se, mitä mä paljon puhun, että moni tulee katsomaan verkostoihin ykköstasolle siitä, että kelle mä voin täällä myydä. Tai pääsee jopa kakkostasolle, että hei, menen eri verkostoissa myymään kaikkiin vähäsen. Mutta se kolmostaso on just toi, mistä Jenni puhuu, eli ketkä on sen ihmisen takana ne 200 tai 300 muuta yritystä tai ihmistä, jotka ostaa niitä palveluita, mitä mä tuotan. Ja jos meillä on 300 jäsentä ja kaikilla on 300, niin se on jo nopealla matikalla 90 000 ihmistä on ostajaa täällä meidän takana, yhden ihmisen takana. Ja se on se iso massa siellä, se on sitä, mikä räjättää pankki. Jos nämä 90 000 ihmistä kuulee, mitä sä Jenni osaat ja mitä sä Johanna osaat, tai minä osaan tai Outi osaa, niin se on sitten se, joka sen potin pankin räjäyttää, eli se, että se onkin 10 tai 100 mitä saa takaisin sitä verkostojen kautta tai tekemisen kautta. Joo, ja Boostissa vielä, mikä on mahtavaa, että se on sisäänrakennettu ajatus, että autetaan muita, koska suurin osa yrittäjistä aloittaa sen oman bisneksen siitä näkökulmasta, että haluaa auttaa muita. Ja sitten se joskus saattaa vähän niin kuin unohtua siinä matkan varrella, kun keskitytään siihen, että nyt sitä kauppaa ei tule riittävästi. Mutta Boostissa se ikään kuin palautuu se ajatus sitten siihen. Sen verran mä vielä tuossa vähän heitän väitteen, että kun moni kysyy muulta Tarmolta, mitä sä kerkeät verkostoitumaan, että sulla on niin kuin 3 firmaa ja bla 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 asioita, mutta mä lasken usein auki sen homman näinpä, että mä teen noin 1 000 000 euroa vuodessa liikevaihtoa mun konserni tuottaa. Mä käytän noin 1 000 euroa vuodessa verkostoitumiseen. Niin eikö se ole 1 000 per tunti silloin? Eli kun mä istun siellä syömässä sitä pihviä tai aamupalaa siellä ja juttelen ihmisten kanssa, niin se on 1 000 tunti. Mitä enemmän mä teen tätä hommaa, niin kyllä. Enhän mä sitä yksin tee, vaan 28 eri ihmistä tuottaa sitä palvelua mun kanssa yhdessä. Oli sitten Boosti tai GoExit tai mitä ikinä onkaan. Mutta se pointti mulla se, että se käytetty työtunti verkostoitumiseen tulee tuplana takaisin vapaa-aikana tai sitten jonakin muuna hyötynä. Ja tämä on se juttu. Tunti verkostoitumista on 1 000 tai sitten tunti vapaa-aikaa muualla. Niin ja toisaalta siinä näkökulmasta myös, että kuinka helposti tapaa ne 50 ihmistä, joiden kanssa voi keskustella versus, että mä lähtisin kylmäsoittamaan niitä ihmisiä ja yrittäisin saada niitä tapaamisia. Kyllä, just näin. Ei se ole ihan mahdollista ajatella. Ja tässä onkin se tärkeä pointti, koska silloin kun sä saat vaikka liidin tästä meidän omasta verkostosta, niin se on todennäköisesti jollain tavalla lämmin liidi ja se on auktorisoitu. Ja silloin siellä syntyy jo niin sanotusti henkilökohtainen odotusarvo sille ihmiselle, kenelle sä oot soittamassa, koska joku on suositellut sinua. Ja silloinhan se alkaa muuttaa se pelin ihan erinäköisesti. Siis toi on niin kuin päivä ja yö, kun on saanut liidejä Boostin kautta, niin se closehouse-prosentti on mulla ollut lähes 50. Ja sitten taas kylmäsoitoista, niin se on reilusti alle 10% nyt tällä hetkellä, varsinkin kun on uusi yritys vielä. Niin ja se ei ole pelkästään siitä, että me haetaan kauppaa, vaan voi olla jopa niin kuin sunkin kanssa käytiin tämä yksi keissi, että sulla oli tarve niin kuin oppia ymmärtämään siitä bisneksestä tai siitä markkinasta enemmän. Niin sitten mä pystyn esimerkiksi linkittämään sulle, että hei, soita tälle ihmiselle, jolloin teidän kannattaa keskustella yhdessä, jolloin voitte löytää oli niin tosi ideoita ja ajatuksia. Juteltiin aika pitkään, että sitten täytyy jo sanoa, että nyt täytyy jo lopettaa, että mä en enää halua viedä sun aikaa enempää. Mutta silloinhan tässä onkin idea just, että me puhutaan Boostin ajatuksesta siitä, että ensinnäkin, että meidän pitää pystyä kasvattamaan ja kehittämään itseämme ihmisenä ja ammattilaisena, jotta me voidaan tehdä parempaa bisnestä. Mutta se parempi bisnes tulee mun mielestä ennen kaikkea siitä, että mä oon valmis auttamaan sua siinä, mitä bisnestä te olette tekemässä. Koska jos mä annan teille, niin on erittäin todennäköistä, että te muistatte jossain kohtaa, että ai niin joo, tollekin voisi muuten etsiä jonkunnäköisen liidin jossain kohdassa. Ja eihän se ole aina vaan pelkkää kauppaa, vaan se on hyvin monta kertaa niin kuin tukea, ideoita, ajatusta. Joku, jonka kanssa vähän sparrailet, juttelet hetken aikaa. Kun sä pidät face to face jonkun ihmisen kanssa, niin siinäkin syntyy sparrauskokemusta. Hyvä. Jees, mä luulen, että me ollaan tässä kohtaa aika valmiita. Kiitos teille kaikille. Kiitos. Ja on hyvä jutella. Me voitaisiin voitu jutella tässäkin varmaan vaikka tunti lisää. Ihan mennyt tulee. Sitten vasta päästään niin kuin kunnolla vauhtiin. Mutta jatketaan. Mä haluaisin erityiskiitoksia heittää Lotta Laaksolle sinne kameran taakse, joka näin nopealla aikataululla suostui kuvaamaan meitä ja rakentamaan tämä hieno studio. Kiitos Lotta. Kiitos Lotta. Kiitos. Kiitos ja oikein mukavaa jatkoa kaikille. Kiitos.